Joo. Niin, no, mut mikä huono siinä? No se liikkuu paremmin. Joser karkaa. Ei, kun se menee tavallaan Joser vetää pallon. Kato, se menee Puhukaa puoli pelistä. myöhässä aina, koska Puhukaa pelistä. mä näen se aina Ada niinku... älä aavista. Joo, sen näkee Ada. sillä boksipallolla. Joo, siis boksipallon näkee, että se on... Niin sillä näkee, että se menee puoli ruutua hitaammin tai nopeammin. Mä en muista kumpi. Oota, Siinä sivu, on ero. laita, kato. Ei ole Viisto, hyvää viistoisko. Mä joudun vetämään. Tein maali. Ois Miksi mennyt. syötä GP? No, koska sä olit ihan Toi oli vittua. niin turhaa. Voi on vittu. Tajuuks se toi hyöty oli 0 vittu, sä annoit sille vastustajille. GPn olisi pitänyt ottaa uudelleen haltuun yhden ruutu lähemmän maalia. Niin, mutta ei se uskalla niin. Sillä tulee aina jännisfousu. Joo, vittu mulla alkaa ihan oikeesti. Älä puhu paskaa. Miksi sä puhut useitat liikaa? Onks täällä vaihtopelaajia yhtään? Ei. Ei syö. Voi vittu. Voi vittu, mä misklikkasin. Nää on ihan paskaa, ketä näillä edes on? Ihan paska, näillä on maailman paras pelaaja, sit X-Pelässä vitu, voitti onks- Ballon d'Orin aa. Confedis. Ronaldo on maailman paras pelaaja. Joo. Toi Joo. Splash on vitu hyvä. Joo. Ei Läsä. vittu, Toi Splash on tosi kova. Mä oon kuullut siitä. Sivu. Sivu vitu eko paska. Mä en vittus, mä jätin Sä et- Adamin. No vittu kun te mammut yritätte ilman... Siis te ette ymmärrä, mä antan jengiä niinku, mä oon se ainut toivo. Syötä sivu. No niin, ihan paska idea pistää se mun mielestä. Syötä vien, mä saan. GP Kato voi- miten Josere, vapaa tää on. kuuntele, GP kuuntele. kato. Miksi te Vittu turpa kiinni kun mä koitan pelata. Syö- mä oon manageri, kuunnelkaa mua. Mä oon IGL. Vien. Odota. Adalla on hyvin. Ja Ada hakee. Voi vittu. Ada tässä on. Ada... Mä poistun, tää GP on Ada, mites teet? Taas jos erotaan, kun mä oon paskalla, mulla on ihan selvästi pelin paras pelaaja dominoivi yksilö tällä kentällä. Ja peli on 1-0. Erik hoitaa. Dominoivi. Kuunnelkaa nyt. Toi Ota on siis rauhassa. hyvä Adalta. Erik ota rauhassa. Mä luulen, että Erik vetää yli. Hullu Erik ja GP varastaa. Ei se ollut mitään hullua, ei se olisi voinut vetää sitä sisään millään. Vedä. Joser, vedä! Mitä Kuunnelkaa. vitusta? Niin aina kun teillä on pallo hallussa, te odotatte aina 5 sekuntia. Erik sivu Erik. Täällä. En mä Ei, viitti, en mä viitti. ei. Mä kerron mitä te teette. Oh. Uusi taktiikka. No Joser niin, Ja hätäilee. Joser antaa pallon, Joser antaa Täällä pallon. Täällä Blasa. Eiku, Häh? mikä sä oot Ada? Mä sain vahingossa. Ada antaa pallon. Täällä on. Ei Täällä syötä. täällä ois. Ei syötä. Toi hyvä, mut Joser ei painanut ruutuun. Mä painoin. Valheita. En vitus, mä oikeesti painoin. Peli on... Keskittykää pelin hyvä Ada. I'll call my Somali pirate Mansura. Jaha, Mä en oo niin hidas kuin sä Bläsä. sä et liikkunut. Niin, kun mä painoin siihen ruutuun, mihin se pallon pitäis mennä. Et mä potkin. Ada, miksi sä häteilet, et miksi tää on haltuisi? Keskittykää. Pause tuli. No. Leroy. Niin Bläsä, mä painoin Ei siihen vitu pelaa, me ruutuun, jatketaan mihin se näin. pallon Ehkä sä piti painoit, ehkä sä et. Ei me subbata, jatketaan näin samalla. Meillä menee ihan ok. Joo, jatketaan samalla. Jos me päästetään joka maali, voin mennä vaihtoon. Ai, ettet sä nolaa ittees enempää. Aiheutat vähemmän haittaa. Kuunnelkaa, aina kun teillä on pallo hallussa, niin te kysytte, mitä teen sen vai plastykä. Sit mä sanon. Niin, GP hätäilee. Vai ei, Joo. pelatkaa. Joo, sä pidät. No Täällä on niin. sivu, Joser, täällä hyvä on hakku. sivu, täällä on sivu. Hyvä. Ada, mee rohkeasti vaan. Viisto vuotaa. Mistä? Kattokaa mun laita, hyvä Ada. Mun laita voisi tossa vittu, jos tulet tänne nopeesti. Ei ne laita nopeasti. Mark GP. Nyt jos... Ja ei Miten hätäile. niin Mark, mä tein... Ei. Ada alla, Erik alla. Rauhas nyt Erik haltuu. On se otti siitä. Tää oli No hyvä. joo, ei se mitään hyvä saatiin. Lakaa GP ihan on hidas, vitusti. GP on hidas. No lakaa happo vittu, Älä vapaan. puhu paskaa. GP, Älä valehtele. Ota banaani, se, ota se. Jätä mulle. Oi vittu, miksi sä et ottanut sitä? Sait paremmin kuin mä. Se oli Oi. sun laita. No mitä vittu väli vaikka se on mulla, kun sä et lähempää palloa. Oi, Miten niin saatana. lähempää meillä oli Tätä sama Joseri matka. oikeesti lyöty Älä lapsena. puhu paskaa, sä oot vaan hidas. Pitäkää kierrätys. Joo, mä hidas kun oot Täällä paljon. on. Joo, Joser. Ei. Ei, miksi sä otat mulle? Ei. Ai se ollut vapaa. Läsä Täällä. vitu päälli. Täällä. Kuljetaan vaan. Joser. Oi herra, jästäs. No hyvä. Joseri tänne, vistu. Jere.
Sivun nyt. Voi vittu, voi. Voi vittu. Sivua, Ada, sivua. Rauhassa. Ja GP ottaa omilta. Voi ihan Voi vittu. vittu, voi Kuka on vittu. moi mies? Onko se Passysetä? Ei, se on joku Ana Estetik tai sen kaverityyli. Voi ihan vittu. Miksi se on Voi pohjanpalon helvetti. asu? Peli on 1-0. No nyt tulee Adallekin. Kun neekari. No niin, mä oon striker. Mä luulen, että Minito tulis. Ei Adadev. vittu. Adan kannattaisi kyllä antaa Leroin pelaa keskellä, mut ihan miten vaan. Ja sit Adan munaa. ETF. Ja tämä on. Jättää. Toi ei kattonut yhtään, mutta... Täällä on se. Älä, ota haltuun nopea. Joo. Se sai sen vikan ruudun kun siitä teisiin. Sivu on täällä. Sivu. Eli sä katsoin, millä laitoin. Ei. Eiks toi Leroy puolusta yhtään? Mä muistan, mä juoksin kerran MM-kisoiskentälle. Mä en ollut pelaaja, mä olin katsoja, sit siitä tuli rankkari Saksalle ja Saksa teki maali. Joo, se oli just Sit kun Adan Se oli tekemässä hyvä. tyhjiä maali, mä juoksin kentällä, sit tulee pilkku vastustajalla. Nyt tuli Adalta eka onnistunut suoritus tässä pelissä. Tää Leroy joku showmies. Nyt jos en jätä. Voi herra jestas. Voi mikä helvetti. ratkaisu. Rauhassa. Täällä on. Nyt oli hyvä. Jos Ei. et vedä tuolla kautta, hyvä. Oo. Autotrap Luke. Toi splash oli ihan Älä puhu paska. paskaa Tosta GP. Ei toi moi mies oo. Syöttikin joku tuo maali. Ada. Mä. No ei, se oli Ada, joo. Ada. Siinä on oikeas. GG. Täällä on, Joser, täällä on. Täällä on. Vedä. Mene vaan rohkeasti. Autotrap. Jos ei sun täytyy painaa vaan yhtä nappia, mut sä Oli pystyt eteen, siihen. hyvä. Mä en käytä ohjelmia. Joo, taas tätä. En mä oo Toi ei koskaan pidä laitaansa, vittu saatana. Se ei oikeesti pidä. No eihän teille tarvi pitää, kun te pelaatte jotain 0, 1, 3, 6, 7. No en mä tiedä mikä tää on. Mä pidän mut selässä, pitäkää muut. Voi vittu. Ei peitetä. Pelaa. Ei hyvältä näytä. GPn kanssa johdettiin 1-0, mutta kun GP tuli pois, niin 30 Me sekunnissa oltiin vastustaja tekee häviöitä. 2 maalia. Me oltiin tappiolla, itse asiassa me tehtiin meidän eka Se oli maali just se silloin, kun sarkasmi. GP oli vaihos. Vittu kun tää Joser, autotrap, mä näin, Joser, mä näin. Joser, mä näin. Ei, helvetti. Ei. Ja Se se on on maali. siellä. Mitä vittua? Hätäilyä. Luke. Hirveetä ajo, niinku, ei sitä, Nyt siis ottakaa sitä syöttöä, älkää painako Hyvä etukohtaa. press. Vittu tää Osa paikalla. Joser, hae kulmapaikasta, hae kulmapaikasta. Ada hakee kulmapaikassa. Joser mene maalille. No vaihtakaa paikkaa sitten. No olipa toi ennalta arvattava suoritus tuo. Nyt maalille Joser. Ei. Se vaikka. Ei, se ei pitänyt. Prässää Joser. Teroin piti painaa yhtä nappia, mutta se ei pystynyt siihen. Oho, Ada pelasi hyvin. Joser haltuu kun... Sivu. Ei sivu aivan liian aina. Jos Ada pelannut sen... täällä. Ada on hidas. Tälle ei oo autotrappia sitten. Ai te kenellä? Liroilla. Onhan. On. Sillä olisi se parempi. Sit Sillä olisi vittu paras versio. Sillä on se parha. Se ei ainakaan mulle syötä se yhtään. Se on yksilöpelaaja. Joo. Nyt Ne oli vedä vihaiset tähän, vedä kikenttä. tähän. Oliks toi se Ronaldo? Eikö se olikin joku muslimi? Farouk Miwa. Voi helvetti. No kato nyt sitä nimeä. Mä näitä juttuja keksi. Me... Tähän on ihan vitu kielletty mitä toi teki äsken. Niin, se ei ottanut niin on. sitä. Se ei ottanut sitä. RV on tiltas, RV on tiltas. Just. Mä kuiskaa sille PVlle. Well. Wee. Mitä jos te kuiskaat Toi- mulle, mä tuun jollain ihan... Toi ei peitä laitaansa, saatana viekö. Vittu. No niin, ja Ada. Adan musta hetki.
Onneksi mä menin tuohon eteen. Mutta se olisi tehnyt maali. Mä kysyin Tää Emre. on ei niinku mitään. 100 kerta, kun Ada ei pidä tätä paikkaa. Mulla on video, kuka se on? Onko se Joser ollut keskellä silloin, kun noista on tehty? Mä en ollut kertaakaan kesken. Ei oo, Ada on ollut koko ajan kesken. Ei, Siis ei tässä. Ada ei puolusta tarpeeksi. Siis Ada on hyvä pelaaja, mutta se ei puolusta koskaan. Joka kerta, kun mä kuvaan videon, niin tulee vähintään yksi toillainen ihan samanlainen maali. Älä nyt haasta sitä kuitenkaan kesken peli. No nyt on tullut yli 2 tuommoista. Silleen, et ei oo pidetty tarpeeksi hyvin ainakaan. Kattokaa mistä toi ulkkari on. Mutta tää laita on täällä ihan vapaan koko ajan. Ihan kun mun pitäis pitää se. Tää. No sä voit oikein pitää laita. sitä, sit se on vaan riski, mut No sä niin, et sehän kuse. siinä on, mutta se on vitun perseestä. Jos tulee semmonen tilanne, että mä hävit yli edun, niin sit se on paska. Wee! Joser 2 maalia. HT, huutakaa HT. HT. Paska. Ei, vittu ei ottanut. Täällä on, rauhassa. Joserilla on Mitä vaan vittua? yksi suunta. Ei se Joseri- taitaa kostautua. Sit sivua ei vapaana. Oi, ei. Ei ollut mun. Sivu ei oo mun. Sivu, Ada. Ei, kato. Mä arvasin, että Ada tekee noin. Sivu. Voi vittu. Ton näki kilometrin päähän, mut kukaan ei Nyt se menee kuunnella. ehkä yli. No Jos- niin. jos- Oo. Oisit lähtenyt vielä kikkaa tossa, jos se show. Ok. Näissä miksi se ei go ikin? Laittakaapa ihan läpällä ne hirven sarvet päähän ja kattokaa, että voiko niillä pelata. Te saatte etua, kai te ymmärrätte, että te saatte etua, jos teillä on päässä semmonen afro ja hirven Ai sarvet. voittaako sille etui? Ei. Vaan sitten ne muut Sä just klikkaa sun sanoit päätä. sille. Joo, sit saa etua, mutta ei voita Sä etuja. sanoit, et etui. Ei. Te olette muuten tietoisia, että mä pelaan ilman ohjelmia ja mä oon pelannut ilman ohjelmia niinku tän koko ajan, kun mä oon aina pelannut maalivahtin viimeiset 3 Mäkin viikkoa. pelaan näin ilman ohjelmia. Ei kun mä pelaan ihan oikeesti. Mulla lagaa liikaa. Kuka on beka.it? Onko se futiksen En mä uusi tiedä. hahmo? Eikö se joku Koska se puhuu muslimi? suomea. Läsä onko se muslimi? Ei kun se on futis. Eli ei oo muslimi. No ei varmaan, jos se oli joku latvialainen. Minä muistan näitä. Ada varmaan tietää, kun silloin senkin Kik ja Instagram. No. Ja Onks toi Dinhoed sit muslimi? minä tiedän. Toi Osinho kuiskailee mulle että hyvin pelattu. You're playing sick, bro. Veli jäämä kuvaan. Oo, Adali. Oisko Se ei lopettaa tiedä sun kuvaamista? virheistä. Tai se on nähnyt niin. Läsä kuiskas. Mä voin kuiskaa saliksen. Kuska. Kuiskaa mulle uusiksi, että mä lähetän sulle. Tai mä kirjoitan sen tonne. Sä voit sanoa puhelussa. Red Bridge 1000. Punainen silta 1000 englanniksi. Okei. Ei ollu. Tai sit sä et tiedä mitä se kirjoitetaan. Venaa. No mä kuiskaan sulle jotain. Interko. Mä huudan niille, että ehkä testi paskalle, että Mä sillä kirjoitan sen tuohon chattiin. En mä voi mä kuvaan. Sun pitää kuiskata se. Voi helvetti. Mä annan mulle se, niin mä kuiskan sen präsälle. Eli sä et muista sitä GP. Siis se on vaihdettu. Ei se ole enää se Red Bridge se 1000. No sit mä en tiedä sitä. Tai sä kirjoitit se, sanoit sen väärin. Ei se on vaihdettu. Mä koitin antaa servellä meinaa, se ei toiminut. Moi mies on muuten street. Ei oo, se on tai RV. Aa. Se kuiskas mulle. Mä luulin, että se on läsä. Voi helvetti. Sillä on mun asu. Mut se käyttää jotain nauraa ja tony juttuja. Mä luulin, että se oli street. Se on Eikö se huomaa, että se on No joo, se on 2010 tehty ja kunkkunimiä ja tämmöitä. kuukku. Ei. Leroy, vitun paska. Mä juoksen kentälle sitten meinaatte voittaa. Ada, voi Sä voisit Ada, voi oikeesti saada, Ada. GPS voisit oikeesti mennä silleen niinku mahdollisimman alas. Ja sit jos ne pääsee yli yksi läpi, niin sä juokset Ja kentälle. kato, mä menin tohon noin, Ei mä koskin taas yhteen tollanen kentälle. tilanne. Voi vittu. Voi helvetti. Mä voisin laittaa Afroimin, että on kello eteen. 4-2. Ei voi olla.
Mm. Mielestä joku muun pitäisi ehkä puolustaa niinku deffinä. No mä sanoin, että ottaisit tuon Leroyin tai sitten Joserin. Niin, en mä tiedä. Tästä Leroista ei ole kyllä Ada mitään se hyötyä, vaikka se on pitää. kämppinyt vaan. Se on Mä jengi oon ihan paras. paska puolustaja. Toi on ihan paska toi Ei ulkkari. vittu soo. Ei oo toi ihan Ei se vitu voi kova. olla paska, kun se on ulkkari, ei jos... Ei, vaan se on ollut näissä ihan aikaisemmissa peleissä ihan vitu hyvä. Se on ihan vitu kova. No, kato miten se nyt, ei se saa mitään aikaiseksi. Kato, kohta se tulee. Ada, no, ei hui. Nyt se tulee. Oo, nyt se tulee, nyt se tulee. No ei Se se kusit hitaili. on. Joser kosiedulla. Voi, Joser, miksi sä voit näitä tärkeitä etuja? Se oli tuo ulkkarin vika. Snipie. Voidaan Se tarjota oli liian hidas. lapselle tikkaria. Mm. Tarvittais nyt D-Ananin osaamista. Mr. Strikerille tikkaria. Täällä on. Kirjastossa. Me. Joser ottaa. Hyvä. Hyvä. Hyvä synkkä. Ei ollut Niistä. Vittu. Nyt tarvitaan vaihtoja. Pari maalia tarvitaan. Ulkkari vaihto. No nyt toi ulkkari alkoi pelaa kyllä hyvin. Tai näyttää siltä. Ei, Koko Tosi ei. hyvin hei. Hirveen hyvin pelaa joo. No mut se alkoi skarppaa kyllä. raintaa. Etu, voi vittu. Ada ei ottanut alavistoa, antoi vastustaa Taas, mahdollisuuden. voi helvetti, voi. Se on siellä. Se on Se on maali, siellä. Maali. Ei, mut jos se olisi saanut edun siitä ja päässyt Sais- Adan ohi, niin se olisi voinut tulla vetää mun läpi. Katsoi vaan tuhoa. Eikö miksi toi vervi on kova? Onko toi verbi vai? On. No onko siellä se vitu ohjelma? Joo. Ne anton sille. Mitäs sellaisen Joserilla taas oikein tehdään? Mitä toi tekee? Kommentoida. Samalla Mitä vittua siellä tapahtuu tää oikeesti? ulkkari me alkoi riehumaan täällä. Yritän tehdä omaa. Ja Se jättää roikis- Ada ei osaa jo- katsoa jättöä, no kävi tuuri. Jos herra suojisi jossakin pizzeriassa, niin se varmaan jotain niinku lihaa hakata tällä hetkellä. Joo. Siellä on halal teurastus. Oi vittu, aina kusienu. Syöt, Täällä siis tanssii paikka. pallo ympäri. Joser, syöt sä vaan halal ruokaa? Joo, totta kai. Mä en tiedä, onks toi läppä. Jos herra syöt... Jos herra aina Se ei pizzeriassa osaa siinä syöttää kulmassa. sivulle mulle. Huomaatteko, te se ei syötä mulle kertaakaan sivulle, vaikka mä haen koko ajan. GPstä on enemmän hyötyä kuin se on puhelussa. Mm. Sekin vielä. Ja etu. Hyi saatana. Sitä ei kyllä pidetty taaskaan, että se pääsi mua vastaan Kattokaa kaksikkoon. missä... Sub Voi GP. helvetti. Ada pelaa kännyllä. Ada! Mitä helvettiä? Mä olin silleen, että ok, mä annan Ada ottaa, mä en mene siihen sorkkimaan, Voi mut sit silleen, vittu. Ada laittoi just kikissä, Oo. että se on aloittanut tässä näin perjantai-oluet. Vedä, ei. Sitten muisti, että Mä on en liikapeli, niin tuli pelaamaan. Vähän niin kuin mä eilen. Ada nyt vaihtoja. Nyt on muutoksien aika. Ei, meillä menee hyvin tee Adalik. Erikoisesti. Mä oon niin varma, että se menee. Josereilla. Jos herra tulee. Ja sitten Josinho. Josinho FR. Mä annan respektiä. No nyt Leroy tulee. Oo. Mikä on Liiroin ratkaisu? Täällä ois. Ei passa, ei Nyt passa. ois kierrätys. Se on vitun päällikkö. Joo, se on hyvä. Ei se vaan kierretä, vaikka Mitä mä koko enemmän ajan. ekoa, niin sitä kovempi jää. Niin, just silleen. Se on tolle. No siis päällikkö se ihan vitusti. Niin syötä Voi koskaan. helvetti. No toi oli unlucky. Kirjoita unlucky. Nyt Ada, me tarvitaan vaihtoja tai me ei voiteta. Ei me voiteta muutenkaan. Me en oo kentällä. Huutista. Osaako Joser? Joseri koi. Vittu Joseri vaan pumpata. Oo, mä menin eteen, että jos se potkaisee sen. No Sä niin, ja et se vaan älynyt. oijas. Come on, ihan oikein. GP ei vaan älynnyt. Täällä ois. Ja Ei Liiroin ratkaisu. Mun ois pitänyt olla Luuliko tuolla. syöttävänsä mulle, vai mitä toi oikein yritti? Nyt tarvitaan vaihtoja. Nyt mä karkaan. Ei Lopullinen niitti tulee 15 sekunnin sisään. Oo. Nyt Adalikin pitää tulla vaihtoa. Nyt Leroy tekee, kato. Se vaan menee. Ai menee vai? Joo. Se menee.
Se syöttää Adalle, jota pidetään, eikä mulle alas, vaikka mä oon vapaa. Ei se luota. Niin, se on varmaan oikeesti se tuota. Se ei Joo. ole varmaan kuullut susta. Ne on sellaisia. Leroy laita vuotaa. Ja tää Splash näyttää No osaamista. niin, vuotaa. Noiden keskikenttä on vitu kova. Leroy näyttää voimaa. Tietenkin Joser. Jos Joser olisi vähän paremmin reagoinut, se olisi ollut maali. Veska. Joser ottaa autotrap. Fakta on se, että meidän hyökkäys ei saa mitään aikaiseksi. Kuka ei pidä sivuun? Leroy vitu äijä. Ja puolustuksessakin se on vaan sen takia, jos Ei. näin pitäisi ton laitaa, niin sen laitan vuotaa. Nyt älä vaihto, nyt vaihto. Päästä kiepiin. Läsä kentälle. Mä vaihdan asun, mä vähän Hei asun. sanokaa Emrelle. Emre, we play. What? Mitä sä jos yrität sanoa? Mm. What did he mean by this? Ei vittu. Meillä on 2 tolppaa jo. Leroy off, miksi? So one match after this next time have Leroy or red card off. Ja Dinho, et siellä huutaa vallahi B. Ei. Man said vallahi. Voi vittu. Nyt älä vaihtoja. Ja GP juokse kentällä, sun täytyy näyttää voimaa. Aina sun on pakko tulla, että me hävitään. Mä ratkaisin, mä tekisin 4 maalia ihan dominoiva esityksen jälkeen. Mutta älä pelkää sitä, että se maine menee kun GP tulisi näyttää voimaa. Leroy menetti alimpana. Se on vitun päällikkö toi Leroy. Täällä ois. Joo, nyt se lähtee Oho, puskeen. ei. Joo, voi vittu. Syöttääkö se Joseri vai lähteekö se komaan? Oho. Läsä miksi sä Ei, kuiskaat mun mulle? piti sanoa RVlle, mutta mulla oli kuiskaus vahingossa. Älä puu paskaa, sä yrität vihjata Tee jotain. maali, come on. Mitä sä yrität vihjata, Bläsä? En mitään. Älä Onneksi puu meillä on vielä 5 paskaa. minuuttia peliaikaa. Jos GP nyt päästettäisiin, niin mä voisin tehdä ratkaisuja. Minuutti per maali, jos tämmöisellä maailmanluokan viimeistelijällä pahaa heessä. Tee. Adali, Ja ei. tee. Painoiko sä ees? Ei painanut, mä näin. Jos se lähtee ihan päin vittua tällä hetkellä. No, Oh, tää on niin turhaa hakua. Ei, No yhdellä eihän oo, jos se menee yhden läpi, niin mä voin tehdä. Tee sivu, please. Tee, please. hakekaa jättöä. Ihan Tää oikein. on vitu alfa. Molemmat haki sivu tossa. Nyt Ei, Vitu vittu, kova äijä. vitu päällikköratkaisu hakee tollasta Niin oli. immoket. Vitu kova, ei sitä Kausari avaukseen tollain. Mä olisin tehnyt toi itekin. Se on vitu kova, ei sitä vittuakaan kiinnosta. Joo. No toi oli oikeastaan hyvä ratkaisu, niinku ei se Niin mikään oli. No ei siinä ollut paljon muutakaan, että se oli Mm. hyvä, että se kekkasi sen. Siinä olisi voinut odottaa jättöä. No, mut Jos siitä rataa eroa. pidettiin. Mä syötän Tota ei sille. odottanut Se kukaan. on päällikkö, bro. Tee. Mm. Me Ei. seurataan Leroyn alle ja sitten se vaikoo, me vaan Erik katsotaan. vastaan. Joku. Me otetaan Mitä Leroy. Erik? Ei, etuja tulee vaan. Ada pelaa hyvin. Nyt on Yksi hyvä päällikkö. pelastus, niin pelaa hyvin. Antakaa kaikki pallon Leroy. Antakaa se sille. Ei, mulla on parempi idea. Antakaa Leroyn pelaa yksin siellä kentällä. Mikä vaihto muut? Varmaan niin hyvä, että voittaa Ui. 1-4. Ei, menikö se? Täällä on, Mulla täällä on on. kanssa ihan vitu pahasti. Ei vittu. Nyt tulee Joserin musta. Täällä on, täällä on. Ei. Nää tekee jonkun muuten jonkun custom taktiikan. Kattokaa. Tekee. Toi oli Kukaan aika ei pidä. Leroy ei pitänyt, se oli vaan läpimenosta kiinni. Ei Oi, mikään tuuri. Jonaldo. Peli oli niinku Päättikö peli? 2-2. Sitten ne sai 4 maalia. 6-2 No ja kun sitten lisäaikaa. toi ei puolusta sen laitaa, se oli ton ulkkarin vika. Me ei ois pitänyt laittaa se Se ei tehnyt hyökkääjä. maaleja eikä se puolustanutkaan. No, se ei tehnyt maaleja eikä puolustanut, et niin. Niin no, mä olin kyllä itekin ylhäällä, niin siksi. No joo, mut sä olit niinku periaatteessa kärki. Niin no, niin. Ai tunko? Okei. Se on niinku midi. Mihin Leroy lähti?
Se lähti vittuun. Tehdään pari maalia nyt, come on, tehdään pari maalia. Joo. No niin, Syötä nyt alle, on, nyt syö on GP palloa näytön mulle. paikka, 3 minuuttia. Ei, voi vittu. Tee se. Voi vittu, se pelastotti viisasti. Aina voita etui vitu. Aina voita etu vittu, sekin on se raivan päin vittua. Kukaan ei pidä laitaa tai sivua. Jäi Erik muna. Erik syötä Ihan Adalle, helvetti. Ada pistää omiin. Ei, mitä helvettiä tapahtuu? Voi vittu, se saa maali. Mitä vittu tapahtuu? Anna häteile. Mullakaan. Älä kuseta GP, älä kuseta, sä oot vaan paskaa. No niin, Kulmataku. Kulmataku. Syötä. Ei, oikeet. Miksi te ette tehnyt sitä? En mä tiedä, Erik ei halunnut. se olisi ollut hyvä kyllä tähän tilanteeseen. Kyllä. Se on se Tehdään se arvo. nyt. Tehdään se nyt. Ei me voida. Voida, ota se pallo GP. Vittu, aina Voi tuotta. vittu, Ada. Voi vittu, Ada. No niin, menkää kulmaan. Täällä. Onko jätä siihen mennä? Ei se toimi Ei tee nyt. Ei se noin toimi, saatana. Se täytyy jättää se pallo henki, sit se pitää sitä halluun. Maalipotkut voidaan. Kyllä se on saatana. Oo, mikä aavistus. Se taas kävi kyllä joku Tee maali, please. Mä painoin ohjelmalla. Vittu. kankkeri. Nyt Erik tekee omari. Ai Erik teki sitä oikeesti. No niin, menkää sinne. Ei. Oi helvetti. Ada tulee ottaa Pois. Ei tehdä, me potkitaan liigassa. Tai ei sitä mitään hyötyä, se pitäisi tehdä niinku sellaisesta niinku tasatilanteesta tai No ei jostain me tällaisesta. niin kauan kun mä en pelaa, niin me ei päästä siihen tasatilanteeseen. Joo. Ei me haluta voittoja yleensä, ei me haluta No ei, tasapeliä. no, ei siihenkään. Päästään me Liiroin kanssa. Niin Lieron kanssa päästään. Ois vielä laittaa se hyökkääksi niinku ihan oikeesti. Se on vitu kova. Täällä. Näin kovaa. Mä oon vittu päällikkö nyt itekin. Ei, helvetti. Sä oot kaukana. Kelle sä syötät? Kenelle? Kas- Sulle, mut... Silmä. Älä puhu 20 paskaa. Hyökätkää kaikki ylös. Erik, mene tohon keskiviivalle seisoo. Ois tehnyt oman. Erik, keskiviivalle. Ok. Ei, Älä tehdään kulmatakuu vaikka. Ei. Ok. Näet sä Erik vielä sanoa? Pidä Mitä älä- helvettiä, pidä aivan olla. vitu kielletty Erik. Allah. Kaikki on kesken. Uutistetaan tätä randomi kentä. Maali! Maali! Katso tekee.